tavallinen perjantai-ilta Lappeenrannan keskustassa. Nuoriso alkaa kokoontua puolen yön aikaan ja viimeiset hulinat käydään 3-4 maissa yöllä. Viinan juomista, tappeluja, ikkunoiden särkemistä, ehkä enemmän kuin nukkuva aikuismaailma haluaa uskoa. Tappelut syntyvät usein ennakkoluuloista. Oot siellä saanut turpaan? Ei oo tullut paljon pahemmin daijuu täällä tollaan. Niin, sä oot ryvettyneen näköinen. Mitä tapahtunut? Mä oon vähän kännis könnyt tuolla. 4 päivää ryypännyt putkeen tuolla. 4 päivän kanulet painaa päällä, mut... Ahaa. Ei hyvin mene. No niin, katsotaan tässä tää kaveri. Hei! Se kun käy jotain dajuille tuolla. Mitä mieltä sä olet? Onks tää sun mies vaarallinen paikka? Onks täällä väkivaltaa? Ei. On. Ootko sä itses joutunut väkivallan kohteeksi? Olen. Mitä tapahtui? Mua lyötiin sen takia, kun minä en mennyt yhden pojan luo. Ahaa. Miten kävi? Tuli musta silmä jouluaatoksi. Mä oon mustalainen, sen takia tulee jokainen päällä mulle. Niin, no onks mustalaisilla oma jengi, joka puolustaa? Ei oo mustalaisilla. Niin. Sen tautta, niin mä voin sanoa rehellisesti sen, että mä haluan tapella. Mä otan rehellisesti matseja, että mä oon ollut tätä sitillä, mä lähden johonkin muuvalle. Aha. Sen jälkeen. No missä Ettei kukaan ole kannustamassa tässä sitillä, sen jälkeen mä lähden tappelemaan. Mitä aseita käytetään? En mä käytä mitään aseita. Nyrkkejä? Mitä? Nyrkkejä vai? Mä käytän jalkaa, mä käytän nyrkkejä. Tää maailma! Väärä mulle ja mun kavereille! Kaikki valehtelee meille! Meillä luvataan kaikkea. Mut meillä ei pidetä mitään. Te ootte selvinpäin täällä. Kyllä. Eikä pelota, että tapahtuu jotakin? No ei. Onks nuorten keskinäistä väkivaltaa? En mä tiedä. On täällä sillai Hirveetä. kännykkäät porukat tappelee täällä aika paljon. Mä hakkasin yhden jätkän ja jouduin putkaan siitä. Mistä se riita syntyi? No, se haukku mua ja niin poispäin. Mistä se haukku sua? No, haukku tummaksi tai tällainen mustalaiset. Rotusortu oli. Täällä voi tappella sen takia, koska jollain on vääränväriset kengät. Tai koska jonkun naama ei miellytä. Tai täällä voi tappella pelkästään sen takia, koska ei ole muuta tekemistä. No ootko saanut turpaan No, siis? kyllä olen. Minkälaisessa tilanteessa? No, esimerkiksi semmoista tilanteet on hyvin realistisia, että joku tulee pyytää tupakkaa. Jos mä sanon, että ei ole, niin sit rupee lärvi lätisee. Onks täällä nuorisojoukkoja, jotka tappelee keskenään? No, kyllä täällä voi jo erottaa 2 semmoista joukkoa, on mustalaiset ja valkolaiset nykyään. Ennemmin oli muitakin joukkoja, mutta nykyään on mustalaiset ja valkolaiset. No tappeleeks ne keskenään? No kyllä jonkun verran, koska mustalaiset ei tunne kuuluvansa samaan ryhmään kuin valkolaiset. Koska valkolaiset on heidän mielestä niinku todella suuri enemmistö. Ja he niinku vastustaa sitä. Ja mustalaiset mielellään käy valkolaisten kimppuun.